No niin, Heikki Liedes, milloin tulit takas Suomeen? Kotiin tulin noin 4 viikkoa sitten, kuukausi. Millainen kokemus oli pelata USHL:ssä? Se oli hieno kokemus, oli vähän erilaista ja näin. Mä tykkäsin olla paljon ja suosittelin kyllä muillekin, jos on vaan mahdollisuus lähteä. Miten harjoittelu ja toiminta seurayhteisössä eroavat Suomeen verrattuna? No paljon omatoimisempaa. Ne on enemmän omalla vastuulla tuolla se, että fysiikkaharjoittelu ja tällaiset. Jääharjoittelu on sitten enemmän niin kuin luistelun kautta ja tällaiset. Tällaista juttuja ei ole niin paljon sitten ehkä sellaista viisikkoharjoitteita, mitä on täällä Suomessa. Mitä opit, eli niin kuin, mitä jäi niin sanotusti käteen tuosta reissusta? No sitä omatoimisuutta paljon, että osaa hoitaa sitä omaa kroppaa eikä tarvi välttämättä sitä valmentajaa tuohon korvaan huutaa, että mitä pitää tehdä, että osaa nyt itsekin vähän kunnolla sitä kroppaansa ja huoltaa sitä ja tehdä tarvittavia juttuja. Mikä on tämänhetkinen kunto? Tämänhetkinen kunto on ihan ok. Tuossa hetken joudun pitää huilia viime vuoden loukkaantumisen takia ja sitä paranneltiin. Ja nyt se on kunnossa ja tuossa noin viikon nyt treenanneena, niin ihan hyvältä tuntuu. Miksi Kalpa? Mä koen, että täällä on hyvä saama kehittyä pelaajana ja joukkueella on hyvä saama menestyä tänä kautena ja tulevina vuosina ja voittaa Suomen mestaruus. Uskotko kotiutuvasi tänne Kuopioon hyvin? No kyllä mä luulen, että kyllä se varmaan on tää kumminkin Suomeen vielä, että jos USA kotiutuu, niin kyllä mä uskon tännekin. Ihan mitään ongelmia. Miltä nämä ensimmäiset treenit joukkueen kanssa on tuntunut? Hyvältä on tuntunut, että näyttää, että on hyvä porukka ja kaikki tekee hyvin hommia ja ollut kovia reenejä, että ihan hyvältä maistuu. Mitäs odotuksia sulla on ensimmäiselle SM-liigakaudelle 2013 ja 2014? Makiinnuttaa paikka tuossa pelaavassa kokoonpanossa ja tietysti auttaa joukkueen mahdollisimman hyvin ja menestyä ja päästä playoffeihin ja mennä playoffeissa pitkään. Kiitoksia. Kiitos.